Yhtäkkiä havahduin siihen, kun kattelin siinä illalla telkkaria, niin joku pitää mua käsillä vyötäröstä kiinni. Okay. Ja ne kädet oli niin päin siinä mun vyötäröllä, että mun olisi pitänyt nähdä, se olisi pitänyt olla mun edessä. Ja siinä ei ollut ketään. Ja se kesti 2-3 minuuttia se tunne. Ja sitten ne hävisi. Kerran kuulin taas ullakolta tai kellarista jotain ääntä ja lähdin sitten illalla sitä tarkistaa siihen meidän rappukäytävään. Meinasin, että mä menen kattoo ullakolle, mutta en kerinnyt nappaamaan käytävän ja ullakon portaiden välisen oven kahvasta ihan kiinni, kun siitä kuului kauhea ryminä siitä portaista. Ihan niin kuin joku olisi heittänyt jotain niitä portaita alas. Ja kerrottakoon, että se portaikko oli siihen aika tyhjä. No sit kun mä uskaltaudun parin päivän jälkeen päivässä aikaa katsoa sinne, niin siinä portaissa ei ollut yhtään mitään. Kun mulla on nykyään noita haunted dollseja, eli nukkeja, missä on 1-3 henkeä. Oho. Niitä on tällä hetkellä 37 ja 3 on tulossa. Missä niin, sulla? Anteeksi. Ne on meidän alahuoneessa. Hyllyssä. Kyllä. Ja tää taskulamppu käytetään sillä tavalla, että henki laittaa sen päälle, kun vastaus on kyllä. Ja tämähän on semmoinen, että tätä täytyy konkreettisesti tästä kääntää, että tämä lamppu menee päälle tästä rungosta. Joo. Ootko sä saanut sillä tuloksia? Olen.